Tässä on hyvin organisoitu, Mm. hyvin löydetty parit ja se kolmas voisi olla. Ja hyvää taustamateriaalia. Mä sanoisin kans, että monipuolinen, inspiroiva ja merkityksellinen. Mä oon Ninni. Mä hain Suomen mentoreiden mentorointiohjelmaan, koska mä olin keväällä semmoisella valmistumisen kynnyksellä. Oli aika astua työelämään. Mä kaipasin ehkä vähän tukea oman osaamisen sanottamiseen ja sen oman polun löytämiseen. Ja ajattelin, että mentorointiohjelmasta saa varmasti hyvää näkemystä ja uusia sanotuskeinoja tälle omalle osaamiselle. Mä olen Riitta ja mä olen Suomen mentoreissa ollut jo tosi pitkään mentorina. Mä olen siirtynyt työelämän ulkopuolelle ja nyt mulla on hyvin aikaa tehdä niitä asioita, jotka on mulle tärkeitä. Ja tämä mentorointi on yksi sellainen, että mä koen niin valtavaa iloa siitä, että jos mä huomaan, että aktori saa jotain hyötyä näistä keskusteluista ja sitten saa toteuttaa niitä omia unelmiaan. Sanoit hyvin silloin ihan alussa jo, että mentorina sä et ole siellä antamassa vähän niin kuin valmiita vastauksia kysymyksiin, vaan sä tunnistat sen, että ne vastaukset on siinä aktorissa itsessään ja Kyllä. sä autat vaan saamaan ne esiin. Mullahan pääasiallisena tavoitteena oli tämä oman osaamisen sanottaminen ja lähdettiin rakentamaan sitä sen hissipuheen kautta. Totta. Yksi, mikä mun mielestä on myös ollut tosi kiva, että jotenkin tämän ohjelman aikana ja tämän meidän niin kuin mentorointisuhteen aikana myös ne tavoitteet ei ole ollut ihan täysin pysyviä. Me ollaan voitu myös vähän poiketa aina niistä riippuen niin kuin ajankohdista ja aiheista. Mutta kuitenkin se punainen lanka on siellä koko ajan ollut taustalla. Mä sanoin sulle se alkuun jo, että on ihan kiva rupatella juoda kahvia, mutta eikä meillä olisi hyvä olla joku tavoite, että mennään sitä kohti. Niin se aina niin kuin antaa ryhtiä sitten sille mentorointimatkalle. Hauskaa meillä on ollut. Meillä on ollut hauskaa. Joo, on naurettu paljon. No ehkä mikä niin kuin isoin hyöty, jos miettii tätä ohjelman aikana ja mitä olisi tapahtunut, jos sen olisi tullut. Tai miten asiat voisi olla eri tavalla. Niin mä koen, että oli aika iso voimavara mulle just tämmöisessä niin kuin muutosten myllerryksessä. Että kun valmistui ja haki töitä ja tapahtuu paljon muutenkin niin kuin omassa elämässä ehkä tässä kohtaa. Mä koen, että mä oon saanut tosi paljon itsevarmuutta. Ja ehkä tietyllä tapaa se on tosi vaikea sanoa, että mistä niin kuin, vaikka itse oma kasvu ihmisenä johtuu, mutta mä olen varmasti yksi osasyy siihen, että miten tuntuu, että on kasvanut ihmisenä ja on tullut itsevarmemmaksi ja on niin kuin, saanut tietynlaista semmoista kypsyyttä siihen omaan ajatteluun. Se, mikä minusta on aina ihanaa näissä mentorointimatkoissa, että varsinkin kun tapaa tämmöisiä nuoria, lahjakkaita, fiksuja ihmisiä, ja tietää, että heillä on sitä potentiaalia elämässä eteenpäin vaikka kuinka paljon. Onhan tämä suuri ilo ja kunnia, että pääsee tukemaan tällaisia tapauksia. Koen, että mä saan itsekin valtavasti siitä semmoista niin kuin tilannetietoa siitä, että missä maailmassa nuoret elää, millä tavalla he ajattelee, minkälaisia haasteita heillä on. Ja mä koen niin kuin oppivani itsekin, että tämä on tämmöistä elinikäistä oppimista omallakin kohdalla, että pysyy hyvin ajan tasalla ja tietää, että mitä nyt on meneillään. Kyllä tämä on hirveän antoisaa myöskin mentorin näkökulmasta. Vähän semmoinen win-win-tilanne.